Hyvää iltapäivää kaikki. On tosi hauska olla täällä Puistokadulla puhumassa vähän demokratian ja ekokriisin teemoista ja risteyskohdista. Tämän keskustelun taustalla on tämmöinen kirja, jonka mä julkaisin viime vuonna kuin Demokratian aika, jossa keskeinen kysymys on se, että onko demokratiaa mahdollista ymmärtää tämmöisten järjestelmän tai instituutio kaltaisten käsitteiden lisäksi myöskin jonkinlaisena kokemuksena. Eli onko demokratia jotain, joka ei ole vaan tuolla parlamenteissa ja oikeuskirjoissa tai instituutioissa, vaan jotenkin meidän suhteessa maailmaan. Siinä, miten maailma aukenee meille, miten yhteisö näyttäytyy meille ja miten me suhtaudutaan muihin ihmisiin ja ehkä myöskin tulevaisuuteen ja menneisyyteen. Ja mun vastaus on tietysti myönteinen. Demokratia mun nähdäkseni ei ole pelkästään joukko käytäntöjä tai instituutioita, vaan se on myös tietty tapa suhtautua maailmaan, jota voidaan sitten jäljittää eurooppalaisen tai länsimaalaisen ajattelun kautta. Eli millaisiin arvoihin tai asenteisiin demokratia nojaa ja ennen kaikkea minkälaista on demokratian aika. Ja tässä ehkä ennen kaikkea tarkoitan suhdetta toisaalta historiaan, että onko demokratialla jonkinlainen erityinen suhde menneisyyteen, ajatus siitä, että menneisyyttä voidaan ehkä hyödyntää jotenkin, siitä voidaan oppia. Se on muutakin kuin vaan erilaisten voittojen ja välttämättömyyden alue, vaan jotain, jota voidaan hyödyntää myöskin paremman tulevaisuuden tekemiseen. Ja sitten toisaalta tietysti toisena aspektina tämä tulevaisuus, eli ajatus siitä, että demokratia jollain tavalla nojaa ajatukseen tulevaisuuden avoimuudesta. Ja nämä on ehkä ne tekijät, mä yritän sitten näyttää eri ajattelijoiden ja kehityskulkujen kautta, että miten se meidän käsitys demokratiasta on muotoutunut ja minkä tyyppisiin arvoihin, asenteisiin ja maailmasuhteeseen ylipäätänsä se nojaa. No ehkä muutama sana siitä, että sen kirjan näkökulma ei ole se, että demokratia olisi yksi idea ja ehkä meidän oma niin kuin yhteiskuntatieteellinen ajattelu tällä hetkellä tosi paljon nojaa sellaiseen ajatukseen, että demokratia on sellainen staattinen tai pysyvä idea, joka voidaan määrittää esimerkiksi tiettyissä demokratiaindekseissä, jossa sitten sanotaan, että demokratiaan kuuluu nämä ja nämä asiat. Se kuva, jonka tämä kirja piirtää demokratiahistoriasta, on ehkä enemmän moniulotteisempi. Se on semmoinen liukuvärihistoria, jossa demokratiaan on kuulunut erilaisia osin vastakkaisiakin ideoita. Esimerkiksi toisinaan demokratia, niin kuin meidän nykypäivänä ehkä se edustaa jonkinlaista pysyvyyden tai ennakoitavuuden ideaa. Me tiedetään, että on tietyin säännöllisin väliajoin vaalit ja oikeusjärjestys, liberaali demokratia luo jonkinlaista jatkuvuutta meidän poliittiseen järjestelmään. Mutta tietysti historiallisesti demokratiahan on esiintynyt myöskin muutoksen, transformaation, vallankumouksen ideologiana, jossa ajatuksena on ollut nimenomaan se, että nämä sosiaalinen järjestys ja hierarkiat ja tavat jäsentää maailmaa ei ole mitenkään ikuisia, vaan ne on jatkuvassa muutoksessa. Eli demokratia on toisaalta ollut pysyvyyden ja toisaalta muutoksen idea. Toinen ehkä vastakkainasettelu, jota tässäkin kirjassa vähän sivuan, on ajatus siitä, että miten me suhtaudutaan näihin eri näkemyksiin. Että onko demokratia idea, jonka ytimessä on ajatus siihen, että kaikki näkökulmat lopulta menee ikään kuin kohti samaa näkökulmaa, on kompromissia, pyritään muodostamaan, vai onko demokratia systeemi, joka antaa nimenomaan erimielisyyden olla olemassa ja näyttäytyä maailmassa, toisin kuin autoritääriset tai totalitaariset järjestelmät, jossa usein sit se johtajan tahto on ikään kuin se, mistä koko järjestelmä muuten saa alkunsa. Ja ehkä kolmantena vastakkainasetteluna yksilö ja yhteisö. Toisaalta demokratiahan kytkeytyy tosi vahvasti tietynlaiseen moderniin individualismiin, samalla sen oikeudellisiin mekanismeihin, ihmisoikeuksiin, perusoikeuksiin ja vastaaviin, mutta toisaalta historiallisesti demokratia on hyvin vahvasti ollut yhteisöllisyyden idea. Ajatus siitä, että on jotain sellaista kuin mitä Jean-Jacques Rousseau vaikka nimittää yleistahdoksi, että voidaan ajatella, että koko kansakunnalla tai koko yhteisöllä on jonkinlainen yhteinen päämäärä ja voidaan käsitellä näitä niin kuin sosiaalista todellisuutta myöskin yhteisöistä koostuvana asiana. Mutta mitä demokratialle kuuluu sitten tänään, niin ehkä jos puhuttiin tästä liukuvärien maailmasta, niin sehän on nimenomaan se, mitä nämä niin sanotut demokratiaindeksitkin yleensä meille maailmasta paljastaa. Eli
vaan hyvin pieni osa maailman väestöstä, alle 10% elää se, mitä esimerkiksi tämä Economistin mittari kutsuu täydeksi demokratiaksi, johon usein kuuluu täysi mielipiteen vapaus, oikeusvaltion, korruption torjunta, toimiva parlamentaarinen järjestelmä ja niin edelleen. Mutta suurin osa maailman väestöstä elää jonkinlaisissa hybridimalleissa, jotka ei välttämättä ole niin kuin Kiinan kaltaisia täysiä autokratioita tai autoritäärisiä hallintoja, vaan johon kuuluu sitten erilaisia elementtejä demokraattisesta järjestelmästä, esimerkiksi vaalit tai esimerkiksi sitten joissain tapauksissa jonkinlainen oikeusjärjestelmä, joka suojaa yksityisomaisuutta ja niin edelleen, mutta sitten kaikissa muissa asioissa, esimerkiksi kansalaisyhteiskunnan toiminnassa, sananvapaudessa on niin kuin ongelmia. Mutta ehkä se, mikä on huolestuttavaa, on se, että meillä on ollut pidempään aikaa kehitys, jossa erityisesti niin kuin demokratian suosio ja ehkä sellainen tietty itsestäänselvyys on laskenut, ja se on laskenut ennen kaikkea nuorten ihmisten keskuudessa. Ja ehkä yksi selitys tähän on se, että kun tulevaisuus on hyvin vahvasti tämmöinen riskien ja uhkakuvien määräävä kenttä, jossa sitten talouskasvun ollessa hyvin matalaa, niin ei myöskään ehkä sellaisia mahdollisuuksia synny, niin demokratia ei näyttäydy välttämättä houkuttelevana yhteiskuntamallina, vaan nämä muut järjestelmät, jotka sitten lupaa esimerkiksi työtä ja toimeentuloa tai kansallista ylpeyttä tai muita asioita, saa yhä enemmän suosiota. Mutta tämä on se tilanne, jossa me tänä päivänä ollaan, ja ehkä sitten niin kun nyt mennään siihen historialliseen osuuteen, eli mistä tavallaan mun nähdäkseni se demokratialle ominainen niin kun tulevaisuuden avoimuus syntyy. Eli silloin kun tulevaisuususkoa ei ole, niin yleensä demokratiallakaan ei mene hyvin, mutta mistä oikeastaan tämä ylipäätänsä tämä tulevaisuuden usko syntyy, niin se on tämän esitelmän pointti. Ja yksi tapa ymmärtää tätä historiallista kehitystä on lähteä tämmöisestä keskiaikaisesta yhteiskuntajärjestelmästä, jota usein nimetetään feodaalijärjestykseksi. Ranskalaiset historioitsijat antoi sille tällaisen nimen 1700-luvulla, kun he rupesivat katsomaan keskiaikaista järjestelmää, joka näkyy, että se on aika tämmöinen niin kuin hierarkkinen. Niin on jokainen ihminen syntyy tietylle tasolle tai tietynlaiseen luokkaan yhteiskunnassa, ja jokainen näistä luokista täyttää tässä yhteiskunnan kokonaisuudessa tiettyä funktiota, tiettyä tarkoitusta. Feodaalisessa järjestyksessä esimerkiksi ritarit tuottaa turvallisuutta ja saa sitten vastineeksi hallitsijalta maa-alueita ja vastaavaa, ja näin on myös muiden luokkien tapauksessa. Eli yhteiskuntajärjestys on hierarkkinen ja se on staattinen, se ei muutu. No jos me ajatellaan sitten niin kuin tämmöistä modernia yhteiskunnallista ajattelua ja modernia maailmankuvaa, niin yksi tapa ymmärtää sitä on nimenomaan tämmöisen liikkeen ja muutoksen kautta. Eli siinä, missä keskiaikainen järjestys on pysyvä, muuttumaton, staattinen, niin moderni aika tuo paljon vahvemmin tilalle liikkeen, muutoksen, tapahtumisen ideat. Ja tietenkin moderni aika tuo myöskin kansallisvaltiot uusina yksikköinä, jotka sitten haastaa tätä feodaalista järjestystä ja tuo, niin kuin tässä 1700-luvun lopun ranskalaisessa maalauksessa, niin tuo tietynlaisen tämmöisen niin kuin homogeenisuuden idean, että kaikki on tietyllä tavalla niin kuin tasa-arvoisia, osa tätä isoa historian liikettä ja niin edelleen, mutta siinä on hyvin vahvasti nimenomaan tietynlaiset ideat, kuten vapaus tai tasa-arvo tai oikeudenmukaisuus, jotka sitä järjestelmää vie eteenpäin. Tässäkin totta kai niin kuin Jumalan suojeluksessa, mutta joka tapauksessa politiikkaa ei määritä niinkään hierarkiat tai funktiot, vaan tietynlaiset ideat. Ja tämä on myöskin demokratian kannalta yksi keskeisiä niin kuin historiallisia viitepisteitä, että vaikka demokratia käsitteenä vielä 1700-luvulla on aika tämmöinen niin kuin halveksuttu ja hyljeksitty käsite, niin tietyllä tavalla ne prosessit, jotka sitten johtaa moderniin demokraattiseen ajatteluun, niin on jo monessa mielessä liikkeessä. Ja se isoin muutos mun nähdäkseni liittyy nimenomaan tähän kuvioon, eli demokratian lupaus on se, että tulevaisuus on avoin ja maailmaa voi muuttaa. Yhteiskunta ei ole pysyvä hierarkkinen järjestys, jolla on ikään kuin ikuinen muuttumaton luonne, vaan se on dynaaminen prosessi, jonka päämäärästä kansalaiset tai ihmiset käy jatkuvaa kamppailua. Että mitkä on ne ideat, jotka tätä kehitystä ohjaa. Ja voidaan ajatella, että modernit poliittiset ideologiat, kuten liberalismi tai sosialismi tai nationalismi,
kaikki vastaa ikään kuin tähän samaan kysymykseen vähän eri tavoin. Ne antaa kaikki eri vastauksia sille, että mitkä on ne ideat, jotka tätä historian suurta liikettä vie eteenpäin. Ja demokratia kuuluu tähän, mutta mä ajattelen, että demokratiaan vielä erityisesti kuuluu se tietynlainen avoimuuden idea, eli siinä missä ehkä liberalismi ja sosialismi näkee, että historialla on se tietty yksi päämäärä, johon koko maailman historia tähtää, niin demokratia tuo tilalle semmoisen uudenlaisen avoimuuden idean. No mikä tämän avoimuuden taustalla on? No mun omassa, tai tässä kirjassa, niin se lähtökohta on ehkä vähän yllättäenkin 1400- ja 1500-luvun tasavaltalainen ajattelu, erityisesti niin kuin Italiassa syntynyt ajattelu, jossa nimenomaan tämä historian merkitys politiikan kannalta alkaa ensimmäistä kertaa nousta esiin niin kuin ikään kuin sinä alueena tai asiana, joka on sen politiikan kannalta aivan niin kuin keskeistä ja aivan määrittävää. Eli kun 1400- ja 1500-luvun italialaiset poliittiset ajattelijat alkaa kirjoittamaan poliittisia tutkielmiaan, he usein lähtee liikkeelle nimenomaan historiasta ja historian kehityksestä, pyrkii ymmärtämään, että se mikä tekee Firenzestä, vaikka Firenzen kaupunkivaltion, niin se on nimenomaan se heidän oma partikulaarinen historiansa ja se kehityspolku, joka siihen on johtanut. Ja siinä keskeistä on ajatus, jota mä tässä kirjassa kutsun ympyrän rikkomiseksi, joka tarkoittaa pois siirtymään tämmöisestä antiikin syklisestä aikakäsityksestä, jossa ajateltiin, että valtiomuodot kiertää tämmöistä syklistä kehää ja politiikka ei oikeastaan luo ikinä maailmaa mitään uutta, vaan demokratiat taantuu aristokratiaksi ja aristokratiat muuttuu monarkiaksi, kunnes lopulta tulee taas vallankumous ja palataan tähän ympyrän alkuun. Niin 1400-1500-luvun ajattelu kyseenalaistaa ensimmäistä kertaa tämän ajatuksen ja alkaa hahmotella nimenomaan tulevaisuutta, joka olisi avoin. Ja siinä tämä historian rooli on hyvin keskeinen juuri sen takia, että koska nämä poliittiset järjestelmät, lait ja instituutiot, systeemit, mitä meillä on, koska ne on ihmisten tekemiä ja ihmisten muodostamia, niin ihminen voi myöskin niitä muuttaa. Ja nimenomaan se, että niin kuin historia alueena avaa ihan uudella tavalla uudenlaisen poliittisen mielikuvituksen tasavaltalaiselle ajattelulle, jossa sitten nimenomaan tämä inhimillisen aktiivisuuden rooli korostuu huomattavasti aiempaa enemmän. Ja ehkä se ajattelija, johon tämä idea tietyllä tavalla tiivistyy, on italialainen Niccolo Machiavelli, joka sitten vielä erityisesti korostaa tämmöistä niin kuin kamppailun merkitystä politiikkaa ohjaavana periaatteena. Eli politiikka machiavelliläistäen on tämmöistä niin kuin yhteiskunnallisten ryhmien välistä taistelua ilman mitään ennalta asetettua päämäärää. Se ei ole myöskään ennalta asetettu järjestys, vaan se, mistä politiikassa on kyse, niin on tästä jatkuvasti muuttuvasta ja muuntuvasta kamppailulogiikasta eri yhteiskunnallisten ryhmien välillä. No, mä otan sitten hypyn, että pääsen tähän niin kuin varsinaisesti, mikä tässä nyt on uutta tässä tämänpäiväisityksessä, eli tämä ekokriisitematiikka, niin otan hypyn toiseen ajankohtaan, eli romantiikan aikaa. Romantiikkahan on tämmöinen, usein ajatellaan, että se on tämmöinen vastavalistuksellinen perinne, joka syntyy 1700-luvun lopussa ja 1800-luvun alussa ja asettuu niin kuin kontrastiksi tällaiselle valistuksen ajan niin kuin hyvin vahvasti järkeen ja ihmisen omaan aktiivisuuteen ja tämän tyyppiseen perustuvalle ajatukselle. Romantiikka korostaa huomattavasti vahvemmin yksilöä, mutta se myöskin korostaa hyvin vahvasti tunteita ja ikään kuin tämmöistä ihmisen passiivista tai affektiivista ulottuvuutta meidän olemassaolossamme. Ja tietysti romantiikkakin, varsinkin poliittisessa ajattelussaan, niin romantiikka totta kai nojaa myöskin valistukseen siinä mielessä, että romantiikan ajan ajattelijat kyllä pääsääntöisesti hyväksyy keskeisen valistusajan ajatuksen, että siitä, että valta ei tule Jumalalta, vaan sen pohjalla on se, mitä poliittinen teoria kutsuu kansan suvereniteetiksi, eli ajatus siitä, että kansa on se suvereeni, omaehtoinen kokonaisuus, joka päättää siitä, että kenellä valta on. Valta ei tule Jumalalta tai luonnosta tai muualta, vaan nimenomaan se kansa on siellä se keskeinen, mutta että ennen kaikkea mitä romantiikan teoreetikot tuo tähän demokratiakeskusteluun on kaksi asiaa. Ensimmäinen on ajatus yksilöllisyydestä osana demokratiaa. 1700-luvun ajattelijat, kuten
Jean-Jacques Rousseau, jonka jo mainitsin, niin he usein lähestyivät demokratiaa tämmöisen niin kuin kokonaisvaltaisen yleistahdon kautta. Eli demokratiassa oli kyse prosessista, jossa ikään kuin ihmisen oma tahto sulautuu osaksi tämmöistä orgaanista suurempaa yleistahtoa, joka on luonteeltaan kollektiivinen ja näin edelleen. Romantiikka korostaa, että demokratia voi tulla toimeen myöskin uudenlaisen yksilöllisyyden ajatuksen kanssa. Se voi hyväksyä sen, että meillä jokaisella on oma suhteemme maailmaan ja demokratian ei välttämättä tarvitse ylittää jotenkin ideana tätä yksilöllistä maailmasuhdetta, vaan se voi tulla toimeen tämmöisen yksilöiden moninaisuuden ja maailmasuhteiden erillisyyden kanssa. Mutta toinen pointti, joka on myös keskeinen, on tämä historian moniselitteisyys, eli monet romantiikan teoreetikot ikään kuin hylkää hyvin vahvasti tämmöisen yksisuuntaisen historiakäsityksen, jota esimerkiksi Ranskan vallankumouksen teoreetikot edustaa, jossa nähdään, että järki vaan väistämättä niin kuin tarkoittaa vanhojen rakenteiden murskaamista ja niin kuin tietynlaisen historian sisäisen päämäärän toteuttamista. He alkaa paljon enemmän korostaa sitä, että me ei välttämättä tiedetä, mihin historia on menossa, ja se historia on luonteeltaan moniulotteista, ja siinä voi olla useampiakin kertomuksia kuin vain yksi. Ja näin erityisesti ehkä romantiikan ajattelijoiden vaikutuksesta demokratiasta tuleekin vähitellen niin kuin harmonian sijaan tällainen erillisyyden ilmaus, joka pystyy tulemaan toimeen sen tosiasian kanssa, että meillä kaikilla on tosiaan se oma suhteemme maailmaan ja maailma näyttäytyy meille eri tavoin ja sen kanssa on vaan tultava toimeen. No yksi ajattelija, joka erityisesti sit tätä ajattelutapaa edustaa, niin on ranskalainen Alexis de Tocqueville, joka lukeutuu aika vahvasti romantiikan ajan ajattelijoihin, inspiroituu hyvin vahvasti 1800-luvun alun ranskalaisesta romantiikasta, joka sitten 1830 vuoden vallankumouksen jälkeen on osa tämmöistä liberaalia blokkia, joka joutuu sitten poliittiseen vähemmistöön ja sitten hän pakenee tätä kurjaa kohtaloaan Yhdysvaltoihin, saa apurahan siihen, että hän kirjoittaa maan vankilajärjestelmästä tutkielman yhdessä ystävänsä kanssa. No sitten tämä vankilajärjestelmän tutkielma on hyvin pieni, mutta se oikeastaan inspiroi sitten tämmöisen kokonaisvaltaisen teoksen kuin Demokratia Amerikassa, joka sitten ilmestyy kahdessa osassa 1835 ja 1840. Ja Tocquevillen merkitys tai kiinnostavuus on siinä, että hän on nimenomaan se ajattelija, joka totta kai niin muotoilee paljon niitä asioita, joita me pidetään demokratialle tärkeinä tänä päivänä, ja nimenomaan se, että Yhdysvallat on se malli, jota kohti katsotaan. Se on hyvin vahva motiivi Tocquevillen työssä, mutta ennen kaikkea Tocqueville esittää politiikan peruskysymyksen, ei niinkään kysymyksenä jonkinlaisista ikuisista vallan muodoista tai konstituutioista tai politiikan ideoista, vaan nimenomaan historiallisena kysymyksenä siihen, että minkä takia demokraattinen vallankumous onnistuu Yhdysvalloissa 1700-luvun lopulla, onnistui siis tuottamaan suhteellisen niin kuin verettömän vallankumouksen, jossa Yhdysvallat pystyi luomaan itselleen uuden perustuslain ja suhteellisen vakaan poliittisen järjestyksen, mutta epäonnistui Ranskassa, eli kääntyi sitten hyvin nopeasti jakobiiniterrorin tielle ja tämmöiseen niin kuin kaunalogiikkaan, jossa sitten aiemmin hävinneessä asemassa olleet halusi sitten kostaa hyvin vahvasti näille aatelisille ja muille valtaa pitäville, joka sitten taas myöhemmin johti Napoleonin hahmossa keisarivallan paluuseen ja niin edelleen. No Tocquevillen niin kuin selitys oli hyvin moninainen. Siihen kuului se, että tietysti Ranskassa tai Yhdysvalloissa ei ollut samantyyppistä sääty-yhteiskunnan perinnettä kuin Ranskassa, ja se nimenomaan sellainen kaunamotiivi eri yhteiskunnallisten luokkien välillä puuttu. Mutta Yhdysvalloissa oli myös hyvin vahva kansalaisyhteiskunta ja vahva osallisuuden kokemus, eli ihmiset koki olevansa osa erilaisia lähiyhteisöjä tai kaupunkeja, osavaltioita ja niin edelleen, ja sellainen koki ikään kuin vastuuta ja velvollisuuden tuntoa osallistumisesta politiikan kysymyksiin ja asioihin. Ja ehkä kolmantena sitten tietysti on tämä institutionaalinen puoli, eli demokratiaan Yhdysvalloissa kuuluu aiempaa vahvemmin tämmöinen vallan hajauttaminen ja tietynlaiset instituutiot, joita luonnehti nimenomaan tämä vallan kolmijako-oppi, kun taas Ranska oli hyvin tämmöinen keskitetty järjestelmä jopa vallankumouksen jälkeen, jossa sitten ikään kuin ne kuninkaan vallan instituutiot ei kuitenkaan väistyneet sitten vallankumouksessa
uudenlaisten järjestelmien tieltä. Ja mitä niin kuin Tocqueville sitten toi tähän analyysiin, on ehkä tämän tyyppinen jaottelu kuin demokratia kulttuurina ja toisaalta järjestelmänä. Eli jos aikaisemmin ajateltiin, että demokratia oli ehkä yksi tämmöinen valtiomuoto muiden joukossa monarkian ja aristokratian muodossa, no kyllä se varmaan sitäkin on, että sitä voidaan luonnehtia tietynlaisen niin kuin lainsäädäntöjärjestelmän ja tietynlaisen parlamentaarisen logiikan ja äänestämisen kaltaisten käytäntöjen kautta, mutta demokratia on muutakin, se on kulttuuri. Eli se on jotain, joka elää meissä ihmisissä ja joka vaatii myös ihmiseltä tietynlaista vastuuta, velvollisuuden tuntoa ja niin kuin panostusta näihin yhteisiin asioihin. Mutta ennen kaikkea Tocqueville korosti tämän historian merkitystä, eli demokratiassa on tärkeää ikään kuin oppia historiasta ja kantaa mukanaan tätä historiallista muistia. Eli demokratia on järjestelmä, jonka ytimessä ei ole vain tällainen teoreettinen pohdinta siitä, että miten nyt yhteiskunta jossain ideaalitapauksessa pitäisi järjestää, vaan demokratiaan olennaisesti kuuluu pyrkimys historian virheistä oppimiseen ja historian kokemuksista oppimiseen. Ja tämä on sellainen motiivi, joka niin kuin hyvin vahvasti näkyy koko Tocquevillen työssä ja myöskin näkyy sellaisen tietynlaisena vastustuksena, joka hänellä on erilaisia universaalihistoriallisia selityksiä tai kehikkoja vastaan, jossa nähtäisiin, että historialla on tosiaan joku yksi päämäärä tai yhdet liikelait, jotka sitä vie eteenpäin, vaan demokratia on historiallinen järjestelmä ja demokratia tietyllä tavalla myöskin kantaa mukanaan sellaista historiallista muistia. Se on kykyä pyrkiä oppimaan historiasta. No tietysti se, mitä tässä nyt joudun vähän aikasyistä skippaamaan, mutta että tietysti nämä niin kuin monet Tocquevillen ajatuksista tietyllä tavalla unohtu sitten 1900-luvun politiikan kehityksessä, joka hyvin vahvasti sitten vei demokratiaa tällaisen parlamentaarisen politiikan piiriin ja tämmöisen toistuvan vaalisyklin piiriin, joka sitten ikään kuin institutionalisoi sen periaatteen, että demokratiassa olennaista on pyrkiä vaihtamaan johtajat aina tietyn väliajoin ja jokainen vaali on tietyllä tavalla vaali ei pelkästään joidenkin asioiden puolesta, vaan myöskin usein joitakin asioita vastaan. Ja ehkä semmoinen niin kuin historiallinen ajattelu, joka demokratiaan liitettiin, niin tietyllä tavalla niin kuin poistui siitä. Se näyttäytyi paljon maallisempana asiana, joka sitten alkoi varsinkin toisen maailmansodan jälkeen myöskin liittymään enemmän tämmöiseen taloustieteelliseen tai tämän tyyppiseen peliteoreettiseen ajatteluun, jossa sitten yksilöiden intressit tuodaan yhteen ja pyritään sovittamaan yhteen ja muodostamaan erilaisia koalitioita erilaisten arvojen ja asenteiden ja luokkaintressien välillä. Eli tietyllä tavalla se kysymys siitä, että onko demokratialla tulevaisuutta ja onko sillä kykyä oppia historiasta, jäi selkeästi syrjään. Mutta tässä kirjassa erityisesti sitten, tämä on niin kuin yksi iso tarina 1900-luvun filosofiasta, mutta erityisesti tässä kirjassa sitten viimeisessä luvussa keskityn tämmöiseen demokratian 3 suureen ajalliseen haasteeseen, jonka näen määrittävän tätä demokratialle ominaista toisaalta kykyä oppia historiasta ja toisaalta sitä tulevaisuuden avoimuutta, niin näitä haastaviin ideoihin. Joista ensimmäinen on ajatus liberalismista, tai joka on meidän liberaalidemokratialle sisäinen ja on ajatus tämmöisestä demokratiasta jonkinlaisena niin kuin historian lopun ideana tai ideologiana. Tämän ehkä tunnetuimpia muotoiluja on Francis Fukuyaman Historian loppu ja viimeinen ihminen -kirja 1990-luvun alusta Neuvostoliiton romahtamisen jälkeen, jossa liberaali demokratia näyttäytyi tämmöisenä historian päätepisteenä, jolle ei enää hänen mukaansa ollut ideologisia tai myöskään käytännöllisiä haastajia. Kaikki oli vähitellen niin kuin siirtymässä kohti tämän tyyppistä hallintomallia. Mutta Fukuyaman taustalla, tai Fukuyama ei ehkä itse niin kuin keksinyt tätä ajatusta pelkästään, vaan oikeastaan näen, että sen Fukuyamankin taustalla oli jo vanhempi niin kuin 1900-luvun liberalismin teoriaan sisältyvä pyrkimys siirtää se poliittisten järjestelmien oikeutus kysymyksestä, historiasta kysymykseen ihmisluonnosta. Ja tämä on ehkä kuulostaa niin kuin abstraktilta ja monimutkaiselta ajatukselta, mutta että yleisesti voidaan sanoa, että siinä missä
ja 1700, 1800 ja ehkä 1900-luvunkin niin kuin poliittinen ajattelu oli hyvin vahvasti semmoista niin kuin historiaorientoitunutta ja pyrittiin oppimaan historiasta ja pyrittiin niin kuin miettimään, että mikä on se järjestelmien evoluutio ja niin edelleen, niin yhä vahvemmin sitten 1900-luvun liberalismi haluaa kiinnittää poliittiset järjestelmät kysymykseen ihmisluonnosta, eli ikään kuin ihmisluonto ja sen ominainen käyttäytymismuoto tuottaa ikään kuin automaattisesti tietynlaisen poliittisen järjestelmän. Ja monille liberalismin teoreetikoille se oli nimenomaan tietynlainen niin kuin demokraattinen politiikka, jonka tämä ihmisluonto ja sen tietynlainen tämmöinen tasa-arvoisuus sitten tuotti. Ja ehkä Fukuyamakin ajattelussa sitten, vaikka hän ei näe tätä ihmisluontoa mitenkään harmonisena asiana, se on vahvasti kilpailullinen asia, niin hyvin vahvasti tästä näennäishistoriallisesta painotuksesta huolimatta siinä on taustalla tietty käsitys ihmisen luonnosta, joka sitten tuottaa tämän tietynlaisen historian lopun kokemuksen. Eli vihdoinkin me ollaan saatu poliittiset järjestelmät ja luonto sillä synkkaan ja nyt niin kuin kaikki on valmista ja toimivaa tästä eteenpäin. Ja siksi se historian loppu ei ole vaan tarina ikään kuin historian päättymisestä tai jonkinlaista historiallisesta analyysistä, vaan se on ennen kaikkea poliittisen ajattelun siirtymä historiasta ihmisluontoon ja siihen tapaan, jolla me käsitetään ihmisluonto ennen kaikkea jotenkin pysyvänä ja muuttumattomana asiana, joka ei sitten mukaudu esimerkiksi ajan, historian tai kulttuurin siirtymien myötä. Mutta tämä olisi tietysti se maailma, missä sitten pitkään vielä 1900-luvun lopulla tai 20-30 vuotta sitten vahvasti elettiin, ja ei tämä nyt vieläkään täysin niin kuin kuollut ajatus on siinä mielessä, että vaikka demokratiaa tietysti haastetaan tänä päivänä monin eri tavoin, niin ehkä se tietynlainen kyvyttömyys ajatella niitä vaihtoehtoja, ajatella sitä demokratian niin kuin dynamiikkaa laajemmin, niin ehkä saattaa juontua myös tämän tyyppisistä ajatusmalleista, joita meillä on. No toinen sitten, joka tätä demokratialle ominaista aikaa ja historiaa haastaa, on ehkä tämmöinen populisti, mitä itse kutsun populistiseksi nostalgiaksi. Ja populismi-elementti tässä nyt ehkä tarkoittaa ennen kaikkea sitä, että poliittinen yhteisö usein populismin logiikassa ajatellaan, että se on jotenkin yksi ja yhtenäinen ja sen ytimessä on jonkinlainen niin kuin ajatus vaietusta kansasta, joka usein on vielä sit hyvin konservatiivista, joka löytää semmoisen kiinnikkeen menneisyydestä ja näkee tämmöiset nykyajan ilmiöt erilaisena niin kuin nykyaikaisena hapatuksena ja muuta. Ja voidaankin sanoa, että viimeisen 10-15 vuoden aikana se motiivi, että politiikka näyttäytyy yhä vahvemmin jonkinlaisen niin kuin menneisyyden palauttamisena, oli kyse sitten Trumpista tai Brexitistä tai Viktor Orbanin Unkarista, kaipuuna niin kuin vanhoihin hyviin aikoihin on niin kuin keskeinen motiivi poliittisessa ajattelussa. Ja tämä on tietysti, voidaan ajatella, että se on tietynlaista niin kuin nykyhetken delegitimointia, eli ajatus siitä, että nykyhetken ja sen ongelmat ei ole niin tärkeitä, että ilmastokriisi ja muunlaiset ongelmat, niin ne on tätä nykyajan meininkiä ja pitäisi palata mieluummin sellaiseen vanhaan aikaan, jolloin näistä ongelmista ei tarvinnut välittää. Mutta on tietyllä tavalla niin kuin liberaalin demokratian sisäinen ilmiö monessa suhteessa, joka sitten tietysti monelta osin kyllä koettelee demokratian sietokykyä tämän päivän maailmassa. Mutta ehkä sitten kolmantena ja tietyllä tavalla mielenkiintoisimpana on tämmöiset autoritääriset uhrikertomukset ja historialliset narratiivit, jotka sitten Kiinan ja Venäjän kaltaisten valtioiden tapauksessa usein niin kuin legitimoi tietynlaista yhteiskuntapolitiikkaa tai voimapolitiikkaa nykyajassa. Eli historia ei ole pelkästään voittojen ja menestyksen alue, vaan se on hyvin vahvasti menetyksen ja nöyryytyksen alue, jotain, joka hyvin vahvasti sitten liittyy esimerkiksi Venäjän tapauksessa 1900-luvun suuriin geopoliittisiin katastrofeihin, bolshevikkivallankumoukseen ja kylmän sodan päättymiseen, jonka tutkimisesta on tullut jopa ihan niin kuin Venäjän ylimmän poliittisen johdon jonkinlainen niin kuin obsessio. Että on hirveä niin kuin tarve Putinin ja Lavrovinkin julkaista omia historiatutkielmiaan ja käydä tällaista keskustelua nimenomaan siitä, että miten länsivallat on ajanut tämän maan tällaiseen tilanteeseen ja miten tässä hetkessä se historian menetykset tai nöyryytykset pitää kääntää uudelle uralle ja luoda kansakunnalle parempaa tulevaisuutta ja niin edelleen. Myös Kiinassa hyvin vahvasti Tiananmenin tämän verilöylyn 1989 jälkeen, niin
on noussut tämmöinen uusi historiapoliittinen ajattelu, joka kietoutuu tosi vahvasti 1800-luvun tämmöiseen suureen kansallisen nöyryytyksen vuosisataan, jolloin Kiina menetti suuria alueita muun muassa Venäjälle, jossa ajatellaan, että se keskeinen tehtävä kansakunnalle tässä päivässä on nimenomaan pyrkiä korjaamaan ne historiassa tapahtuneet virheet ja vääryydet ja sitä kautta avaavaan uusia mahdollisuuksien tiloja kansakunnalle. Mutta nimenomaan ajatus siitä, että historia on jonkinlaista niin kuin uhrikertomusten lähde ja semmoinen tietty uhrautuminen on siellä historiapolitiikan ytimessä, niin on näille ajattelutavoille hyvin tyypillistä. Ja usein sitten johtaa tietynlaiseen voimapolitiikkaan ja myöskin demokraattisten järjestelmien rapautumiseen näiden valtioiden tapauksessa. No mitä näistä sitten, tai miten tästä eteenpäin? Nyt menen vähän niin kuin uudenlaisiin teemoihin, joita en oikeastaan tässä kirjassa käsittele, mutta jota ajattelin niin kuin tässä esityksessä vähän niin kuin pohtia lyhyesti, että mitä tämä ekokriisi sitten tarkoittaa tämän demokratian ajallisen luonteen kannalla ja mitä niin kuin mitä siitä pitäisi ajatella, minkälaisia ajallisia haasteita tämä ilmiö meille asettaa. Ehkä se ensimmäinen intuitio varmaan, kun rupesin miettimään tätä koko kysymystä, niin jotenkin liittyy siihen, että kuten puhuin jo tässä nostalgiapointissa, että kyllähän sellainen tietynlainen niin kuin riski ja uhkakuva vetoinen käsitys tulevaisuudesta, joka usein näihin ilmiöihin liittyy, niin saattaa olla myöskin kytköksissä siihen, että se tietynlainen niin kuin nostalgia nousee niin vahvasti meidän yhteiskunnallisessa ja kulttuurisessa keskustelussa. Mutta samaan aikaan tietysti varmaan ne, jotka käy enemmän myöskin päätöstekijöiden kanssa keskustelua tästä asiasta, niin voi olla hyvinkin sitä mieltä, että nimenomaan sitä kriisitietoisuutta ei ole tarpeeksi, vaan että muunlaiset uhat, välittömät uhat, vaikka aseelliset konfliktit ja muut vie liikaa huomiota ja sitä kautta näihin isoihin ongelmiin ei pystytä tarttumaan. Ja ehkä osittain ajattelen itsekin, että se niin kuin iso kysymys tavallaan demokratian kannalta on se, että miten tähän ekokriisin tai ilmastonmuutoksen ja luontokadon kaltaisiin ilmiöihin suhtaudutaan nimenomaan niiden tulevaisuusodotusten näkökulmasta. Kuinka paljon meidän pitäisi painottaa sitä riskiä ja uhkakuvia ja sitä akuuttia kriisitietoisuutta, joka niin kuin pakottaa reagoimaan nyt ja tässä hetkessä, ja kuinka paljon taas sitten sitä aspektia, että meidän pitää myös pyrkiä luomaan toivoa ja erilaisia mahdollisuuksien ikkunoita toimia tulevaisuudessa, koska jos sellaista tulevaisuuden horisonttia ei ole, niin ei meillä ole myöskään demokraattista päätöksentekoakaan. Ja tämä on varmaan se yksi kysymys, että jotkut on saattanut vetää sen johtopäätöksen, että demokratia ei pysty tulemaan toimeen tämän tyyppisten ilmiöiden kautta, vaan se tarvitsee jonkinlaista siirtymää niin kuin uudenlaiseen poliittiseen kulttuuriin. Mä yritän ehkä vähän niin kuin kyseenalaistaa ja haastaa sellaista ajattelutapaa ja ajattelen, että tässä on niin kuin demokratialle niin kuin sisäisestikin paljon mahdollisuuksia ja vaihtoehtoja vielä tämän ajallisuuden kannalta, mutta että selkeästi nämä kysymykset on jonkinlaisessa niin kuin jännitteisessä suhteessa. Eli toisaalta demokratia, niin kuin on tässä esityksessä pyrkinyt sanomaan, niin edellyttää sitä tulevaisuuden avoimuutta ja jonkinlaisten vaihtoehtoisten tulevaisuuskuvien muuttamista, mutta että ekokriisi samalla uhkaa sitä peruslogiikkaa. Tietyt muutokset on selkeästi peruuttamattomia. Puhutaan ilmastojärjestelmästä, lajikadosta. Nyt viime aikoina on paljon puhuttu esimerkiksi tästä merivirtojen kääntymisestä tai hyytymisestä. Ja ajatuksena siinä, että tulevaisuus ei ole pelkästään inhimillisen aktiivisuuden kenttä luonnollisestikaan, vaan se on myöskin erilaisten fyysisten rajojen ja rajoitteiden muovaama tila. Ja se älyllinen kysymys tässä mielessä tässä on tietysti paljon käytännöllisiä ratkaisuja, joita näihin kysymyksiin voi antaa, mutta että ehkä älyllinen kysymys on, että mitä se tarkoittaa demokratian kannalta, jos tulevaisuus ei ole enää tämmöinen avoimuuden alue, niin kuin koko moderni aika on niin kuin tavallaan ohjannut meitä ajattelemaan, vaan ennen kaikkea jonkinlainen niin kuin supistuva resurssi, josta meidän pitää pikemminkin jollain tavalla pitää kiinni, kuin luoda siinä niin kuin äärimmäistä avoimuutta ja inhimillistä aktiivisuutta sinne kenttään.
No yksi ajattelija, joka tässä on ehkä hyödyllinen tai mun mielestä kiinnostava, on tämmöinen saksalainen Hans Jonas, joka on käsitellyt tätä ekokriisin ajallisuutta erityisesti tässä teoksessaan Das Prinzip Verantwortung, eli vastuullisuuden periaate. Ja hänen niin kuin perusväitteensä on se, että kun moderni teknologia on muuttanut ihmisen toiminnan mittakaavan sillä tavalla, että perinteinen moraali tai etiikka, joka on hyvin vahvasti suuntautunut tähän meidän lähitulevaisuuteen ja lähiympäristöön ja on hyvin vahvasti tämmöisen niin kuin yksilön välittömiin tekoihin, niin ei enää riitä tässä uudessa tilanteessa, vaan ekologinen kriisi on ennen kaikkea inhimillisen vastuun, mutta myöskin tietyllä tavalla inhimillisen ajallisuuden ongelma. Ja näin ei kaikki näy välttämättä sinne taakse, taitaa olla sen verran pienellä, mutta että ehkä ennen kaikkea se käyn nyt lyhyesti näitä havaintoja läpi, että ekokriisin aikakauteen tietysti niin kuin liittyy se, että toiminnan aikahorisontti ylipäätänsä niin kuin venyy, ja se liittyy ennen kaikkea näihin uusiin teknologioihin, joita tämä meidän kehitys, joka on saanut paljon hyviä asioita aikaan, niin liittyy. Eli teknologinen valta ulottuu kauas tulevaisuuteen, jopa tuhansien vuosien päähän. Ydinjätteet tai ilmastonmuutos tai biodiversiteetin romahdus on niin kuin esimerkkejä ilmiöistä, jotka vaikuttaa ajallisesti niin kuin äärettömän pitkillä kaarilla. Ja sen takia Hans Jonas sanoikin, että tämän niin kuin moraalisen vastuun on kuviteltava itsensä suhteessa kokonaan uudenlaiseen aikahorisonttiin, joka ei olekaan enää se perinteinen niin kuin välitön tekojen, että mä näen usein tekojeni seuraukset, kun teen arkipäivässä jonkinlaista juttua, vaan se, että kun on näitä ilmiöitä, joilla on tämän tyyppinen pitkän aikavälin muutoksellinen luonne, niin se moraalinkin on niin kuin yllättävä ja venytettävä sitä omaa ajallista horisonttiaan aiempaa vahvemmin. Ja siinä tullaankin niin kuin hänen mielestään niin kuin keskeiseen pointtiin siitä, että myöskin niin kuin tulevat sukupolvet pitää uudella tavalla ottaa moraalisen vastuun kohteeksi. Tämä ei ehkä nykypäivänä tunnu niin radikaalilta kuin vuonna 1979, jolloin tässä oli ehkä sellaista filosofista tuoreutta vielä tässä ajattelussa, mutta että niin kuin pointti on tietyllä tavalla sama ja musta kurantti edelleen, eli inhimilliseen vastuuseen kuuluu myös vastuu koko ihmiskunnan jatkuvuudesta, ja tulevat sukupolvet, jotka ei pysty puolustamaan itseään, niin tarvitsee jonkinlaisia edustajia ajamaan omaa asiaansa. Ja tietyllä tavalla, jos ajatellaan, että meillä on vastuu muustakin kuin vaan niin kuin omien tekojemme seurauksista ja välittömistä seurauksista, niin etiikkaa on pyrittävä ajattelemaan myöskin tämmöisessä niin kuin laajemmassa historiallisessa kehyksessä. Ja ehkä erityinen ilmiö, johon Jonas kiinnittää huomiota, on tämä ekokriisin peruuttamattomuus ja mitä se tarkoittaa sitten, minkälaisen haasteen se asettaa poliittiselle ajattelulle. Eli rationaalinen politiikka hänen mukaansa tarkoittaa niin kuin, tai modernin teknologian seuraukset on usein semmoisia niin kuin peruuttamattomia, ja ekokriisi on erilainen niin kuin uudenlainen ajanhallinnan kriisi, jossa se politiikan hyvin lyhytjänteinen luonne usein törmää ekologisen vastuun tällaiseen pitkään aikahorisonttiin. Ja tällä nyt ehkä ennen kaikkea tarkoitetaan sitä, että jos ajatellaan vaikka perinteisiä sotia tai muunlaisia konflikteja, joita historia on täynnä, niillä on usein selkeä niin kuin päätepiste, ne loppuu tietyssä vaiheessa, kun tehdään rauhansopimus tai jotain muuta, mutta ekokriisiin kytkeytyvillä ilmiöillä ei ole tämän tyyppistä luonnetta. Ne sodan jälkeen voidaan usein menneet unohtaa ja mennä eteenpäin, mutta ekologisiin tapahtumiin kytkeytyy uudenlainen peruuttamattomuus, joka sitten luo myöskin kokonaan uudenlaisen eettisen vastuun. Ja se tapa, jolla Joonas sitä kuvaa, niin on sellainen käsite, mitä hän kutsuu niin kuin pelon heuristiikaksi, eli ajatus siitä, että tämä niin kuin peruuttamattomuuden todennäköisyys, se voi olla monessa tapauksessa hyvin pieni. Nyt me ollaan luettu vaikka, että nämä merivirtojen niin kuin, kääntyminen, sen riski niin kuin nykyisissä ilmastomalleissa on vaikka 30%, että se ei nyt ei ole välttämättä se kaikista todennäköisin vaihtoehto, mutta koska siihen yhdistyy nimenomaan se peruuttamattomuuden logiikka, että jos se tapahtuu, niin nämä seuraukset on niin kuin aivan katastrofaalisia, että Suomesta tulee täyttä niin kuin hyvin niin kuin kylmä alue ja niin edelleen, ja
koko niin kuin elinympäristön jatkuvuus on kyseenalaistuu, niin se pienempikin riski näiden muutosten tapahtumisesta on otettava niin kuin hyvin erityisellä vakavuudella. Ja se, että näihin tapahtumiin liittyy epävarmuutta, on tietysti usein se kritiikki, joka kuullaan, että no, et eihän siitä ole varmuutta ja tänään on tällainen sää ja huomenna on tällainen sää ja näin edelleen. Niin Joonaksen mukaan se epävarmuuden mukanaolo siinä ajattelussa tai laskelmoinnissa ei vähennä, vaan pikemminkin lisää sitä meidän vastuuta niistä ilmiöistä ja niihin suhtautumisesta vakavasti. Eli se, että pienenkin todennäköisyys voi asettaa katastrofaalisia muutoksia, niin on otettava vakavasti. Ja ehkä viimeiseksi tällainen pointti niin kuin ajan asymmetriasta, joka hänelle tarkoittaa tällaista niin kuin nykyhetken ylivaltaa, eli demokratia suosii rakenteellisesti aika vahvasti parlamentaarisen järjestelmän kautta nykyisiä eturyhmiä ja heidän intressejään ja pistää huomion nimenomaan tähän nykyhetkeen tulevien sukupolvien kustannuksella. Eli konkreettiset ongelmat, miten ratkaista yksittäisiä yhteiskunnallisia haasteita tässä päivässä usein voittaa sellaisen abstraktin tulevaisuuden ja tästä niin kuin epäsuhdasta tämä ekokriisikin hyvin vahvasti syntyy ja jota se ruokkii. Ja tässä mielessä voidaan sanoa, että se Joonasin ajattelun niin kuin ekokriisiä koskevan ajattelun ydin on nimenomaan tässä ajallisuudessa. Eli teknologinen sivilisaatio on venyttänyt ihmisen toiminnalle uuden valtavan niin kuin aikaskaalan, politiikan ja moraalin horisontti ei ole sitten samalla pysynyt mukana. Eli meillä ei ole instituutioita, jotka voisi jollain tavalla ratkoa näitä pitkän aikavälin ongelmia ja haasteita ja luoda sellaista toiminnallisuutta tai toimintaa ja veloittavaa toimintaa, joka sitoisi nykyhetken päätöksentekijöitä pitkälle tulevaisuuteen kohtaamaan näitä uudenlaisia ongelmia. Ja sen takia ekologinen kriisi on niin kuin hyvin vahvasti kytkeytyy tähän demokratian kriisiin, koska se on kysymys siitä, että millä tavalla se kysymys tulevaisuudesta on läsnä tämän päivän päätöksenteossa ja miten me siihen suhtaudutaan. Ja senpä takia, kun filosofisessa etiikassa joskus puhutaan näistä kategorisista imperatiiveista, joka on kantilaisen ajatus siitä, että jokaista ihmistä pitää kohdella päämääränä sinänsä ja sitten omasta teosta pitää toimia aina niin, että siitä voi tulla, sitä ohjaavasta periaatteesta voi tulla yleinen laki, niin Joonas ikään kuin laajentaa tätä etiikkaa pois pelkästään tästä niin kuin yksilön ja yksilöllisen toiminnan ja sen seurausten tarkastelusta ikään kuin koko tämmöisen ihmiskuntaa ohjaavan periaatteen. Ja hän sitten tiivistää sen niin, että toimi niin, että tekosi vaikutukset ovat yhteensopivia aidon inhimillisen elämän pysyvyyden kanssa maan päällä. No, tämä on tämä Joonaksen ajattelu, johon sitten kuuluu hyvin vahvasti se, että demokratia voi kyllä tulla toimeen niin kuin ekokriisin kanssa, mutta se vaatii sitä, että sitä niin kuin toiminnan horisonttia jotenkin pidennetään ja sitä tulevia sukupolvia pyritään ajattelemaan ja sitä pyritään sitomaan myöskin meidän parlamentaariseen järjestelmään ja niin edelleen. Ehkä toinen ajattelija, joka sitten vähän niin kuin jatkaa tätä, on tällainen belgialainen filosofi kuin Isabel Strengers, joka on kirjoittanut 2015 tämmöisen, tai englanniksi tullut tämmöinen In Catastrophic Times ja Resisting the Coming Barbarism, jossa sitten vähän niin kuin sama pointti on kuin Joonaksella, eli tämä demokratian ajallinen perusmuoto, joka perustuu tämmöiseen vuosittaiseen vaalien kiertoon ja budjetteihin, hallitusohjelmiin ja Gallup-demokratiaan, niin toimii hyvin lyhyellä aikajänteellä, eikä pystyisi niin kuin käsittelemään niitä pitkän aikavälin muutoksia. Mutta ehkä yksi niin kuin erityinen pointti, jonka hän vielä nostaa esiin suhteessa Joonasen kirjaan, joka on kirjoitettu tosiaan 70-luvun lopulla, on tämä niin kuin uusien mediateknologioiden ja sosiaalisen median teknologian rooli, jonka hänen mukaansa on hyvin paljon tämmöistä niin kuin yhteiskunnallista keskustelua kiihdyttävä tai ajattelua ja päätöksentekoa kiihdyttävä. Eli päätöksiä tehdään usein niin kuin seuraavan viikon tai seuraavan vaalin logiikalla ja sosiaalisen median keskustelulogiikka, kuten tiedät, aina takertuu niihin yksittäisiin ongelmiin, jossa sitten, tai yksittäisiin kysymyksiin, jossa heti kansa ja someyleisö niin kuin jakaantuu kahteen tai useampaan leiriin. Ja ehkä yksi niin kuin pointti, mitä hän niin kuin tavallaan pyrkii tuomaan, on just tämä kontrasti sen kautta, että meidän yhteiskunnallinen keskustelu ja poliittinen kulttuuri ja keskustelukulttuuri on koko ajan mennyt niin kuin usean vuosikymmenen ajan
hyvin vahvasti tämmöiseen niin kuin tihentyvään suuntaan, jossa nimenomaan se välittömyys ja päiväkohtaisuus ja se, että asioihin reagoidaan tosi nopeasti, on korostunut, mutta samaan aikaan se, mikä meillä on paljastunut tieteen tutkimuksen kautta, on se, että se ekokriisin mittakaava onkin paljon isompi kuin me ollaan ajateltu. Se on vuosikymmenten, vuosisatojen mittainen kehityskulku, jossa sitten se demokratian ajallinen logiikka, joka on sitä välittömyyttä, ja tämä ekokriisin aikaskaala, niin ei tietyllä tavalla kohtaa. Ja seurauksena on se, että ilmastokysymykset usein jää tämmöiseksi taustakertomuksiksi tai kohinaksi, joka ei sovi tällaiseen politiikan päivittäiseen dramaturgiaan, joka hyvin vahvasti esimerkiksi tiettyjen kriisien tai käännekohtien ympärille keskeytyy. Mutta mitä Strengers tosi vahvasti korostaa on se, että kyse tosiaan ei ole myöskään sellaisesta kriisistä, joka menee ohi tai joka jälkeen kaikki palautuu normaaliksi. Toisin kuin me ollaan ehkä ajateltu, niin kuin sanoin, niin se meidän 1900-luvun historia on ehkä enemmän kuitenkin sellaista historiaa, jossa on selkeitä päätepisteitä ja jonkinlaisia solmukohtia, jossa sitten kansakunnat on voinut rauhansopimusten tai muidenlaisten prosessien kautta niin kuin mennä eteenpäin ja luoda itselleen historiaa, kun taas ilmastokysymyksissä on hyvin paljon niin kuin kyse toisen tyyppisestä logiikasta. Kyse on pikemminkin jatkuvasta sopeutumisesta, ennen kaikkea nyt kun näyttää, että 2 lämpöasteen tavoite on karkaamassa, niin se tarkoittaa sitä, että meillä on pikemminkin sellainen niin kuin jatkuva sopeutuminen ja me joudutaan olemaan tekemisissä kriisin kanssa, jolle ei ole luvassa tämän tyyppistä päätepistettä tai selkeää helpotusta siitä, että se tulee joskus loppumaan, vaan kyse on semmoista niin kuin jatkuvan ja pysyvän sopeutumisen logiikasta. Ja ehkä niin kuin maailmanpoliittisesti tämä on iso kysymys, että miten meidän niin kuin maailman historia ylipäätänsä taipuu tähän, koska me ollaan totuttu ajattelemaan myöskin historiaa aika vahvasti tämän tyyppisten solmukohtien ja päätepisteiden kautta. Miten se sopeutuu tämmöiseen jatkuvaan niin kuin ilmastosopeutumiseen, jossa sitten tietyllä tavalla kaikki häviää, mutta varmaan on sitten toiset on vielä suurempia häviäjiä kuin toiset. Mutta mä päätän tämän ihan tähän viimeiseen kalvoon, eli mä niin kuin haluaisin ajatella, että nämä autoritääristen järjestelmien kyky ratkaista näitä ilmastokysymyksiä ei sekään nyt niin kuin se track record ei nyt mikään huikea ole. Ja ajattelen, että ekokriisin ratkaiseminen demokratiassa on mahdollista, mutta vain jos se demokratia-aika myöskin nähdään uudella tavalla. Ei pelkästään sen välittömän poliittisen toiminnan näyttämönä, vaan uudenlaisena vastuunalueena, jossa päätökset ulottuu ihmisten eliniän ja myöskin yksittäisten vaalikausien ulkopuolelle. Toinen pointti, joka tulee musta Joonakselta, joka on hyvä, on tämä peruuttamattomuuden idea ja mitä se tarkoittaa meidän inhimillisen vastuun kannalta. Että se, että tietyistä rajoista tai raja-arvojen ylittämisestä ei voi enää palata takaisin. Ja vastuu koskee myös niitä ihmisiä ja sukupolvia, jotka ei vielä ole läsnä. Tämä on musta niin kuin radikaali ajatus ainakin perinteiselle ymmärrykselle siitä, miten demokratia toimii jonkinlaisena niin kuin eri intressien välitysmekanismina ilman mitään suurempaa ajallista horisonttia. Ja sen takia nimenomaan sen pitkän aikavälin puolustaminen demokratian kannalta tämän kysymysten näkökulmasta on hyvin tärkeää. Ja ehkä viimeisenä on se, että jopa niin kuin tässä joskus tuntuu, että kun seuraa keskustelua ilmastokysymyksestä ja muuta, niin sitähänkin dominoi hyvin vahvasti semmoinen niin kuin akuuttisuuden ja nyt on pakko toimia -tyyppinen logiikka, joka on siis totta kai hyvin ymmärrettävää, kun niin kuin tiedetään, minkä tyyppisestä niin kuin, kysymyksestä on kyse, mutta että olisiko myös niin, että demokratialta, mitä näiden kysymysten hallinta ja jäsentely edellyttää, on myöskin pitkäjänteisyyttä ja toisaalta hidastamista. Eli esimerkiksi se, että me tarvitaan instituutioita tai keskustelun areenoja, jotka ei välttämättä toimi sosiaalisen median kiihdyttävällä logiikalla, vaan uudenlaisella toimintatavalla, joka pakottaa harkitsemaan ja kuulemaan ja punnitsemaan ennen peruuttamattomia päätöksiä. Ja vaikka tällaisia instituutioita tietysti Suomenkin eduskunnassa on tulevaisuusvaliokunta ja niin edelleen, niin kyllähän niiden rooli sitten tässä koko niin kuin poliittista järjestelmää ohjaavina instituutioina ja käytäntöinä on niin kuin hyvin rajallinen. Mutta että nämä on ne ehkä näkökulmat, mitä tässä esityksessä nyt niin kuin halusin tähän kysymykseen avata. Ja jää mielellään odottamaan, jos teillä on jotain kommentteja tai kysymyksiä tähän aiheeseen liittyen. Kiitos paljon mielenkiinnostanne.